Voisitko Teija vähän kertoa siitä, että millä tavalla sä koet, että te olette liiketoiminnallisesti saanut hyötyä tästä meidän tekemisen tavasta ja ratkaisusta? No joo, tosi tärkeä ja merkittävä juttu on mun mielestä se nopeus. Niin. Ja just se, että niin kuin mennään niin kuin paloissa eteenpäin ja sitten näkee heti, mitä sieltä niin kuin on syntynyt. Joo. Ja sitten se aika, eli monta IT-hanketta, jossa saa selitellä aina, että ollaan myöhässä, niin nyt ei ollut sellaista. Okay. Eli se on niin kuin se niin kuin hyvä puoli, mitä me saatiin teillä tässä meidän järjestelmässä, luutajärjestelmässä. Mutta hei, tehän olette tehneet meille sen jälkeen paljon muutakin. Joo, mehän on tehty teille itse asiassa, jos lasketaan, niin yhteensä 5 järjestelmää, joista tosin 3 toimii aika tiiviisti yhteen, mutta... Joo, mitä siellä olikaan? Siis meillä on se hankintojen... Joo, hankintojen hallinnan ratkaisu, missä on sopimuksien ja hankintojen ja toimittajien hallinnan ratkaisut. Ja sitten itse asiassa laboratoriohallintaahan me ollaan tehty tämä viimeisin järjestelmä. Joo, ja tosiaan nehän kaikki on vähän samantyyppisiä. Niin. Eli kun mäkin olen tottunut käyttämään meidän luutajärjestelmää ja miten siellä liikutaan ja miten se toimii, niin tavallaan sitten niin kuin osaat ne muutkin. Joo, ja on helpompi mennä niin kuin käyttämään sitä järjestelmää, uutta järjestelmää. Et siinä mielessä niin kuin se koko sovellusperhe on samantyylinen. Joo, kyllä. Itse asiassa tästä on tullut teiltä palautetta muualtakin, että kun osaa yhden käyttää, niin osaa käyttää kaikkia. Niin, miten kun teillä oli kuitenkin aika lyhyt aika siihen, että meiltä annettiin teille viesti, että hei, tulkaa näyttää ja kertoa, minkälaisen ratkaisun te teki sitten, niin miten se onnistuu niin lyhyessä aikaa? Ai, miten se on mahdollista? Joo. Okei, no nyt puhutaan meidän automatisoidun sovellustuotannon mallista, ja mä voisin ottaa tuon meidän pääarkkitehdin tuolta kertomaan, että miten se temppu tehdään. Okei. Tuppas Jarno tänne. Moi. Moi, moi. Joo, niin te olitte puhumassa Teija, siitä tarjouksesta. Niin, ja siitä demosta itse asiassa. Teijaa kiinnostaa, että miten on mahdollista, että viikossa voidaan tehdä toimiva sovellus turvetuotannon hallintaa. Ympäristölupien hallintaa. Joo. Niin. Sehän perustuu meidän sovellusautomaatioon tai automatisoituun sovellustuotantoon. Eli ideana on se, että me voidaan mallintamalla järjestelmä työntää tätä matalan jalostusarvon ohjelmointityötä koneelle. Ja siitä me saadaan se etu, että meidän ei tarvitse tehdä sitä työtä itse, vaan me voidaan keskittyä tähän korkeamman arvon työhön. Ja vaikka haluaisinkin sanoa, että se oli taikaa, millä te saitte sen niin nopeasti, niin kyllä se oli ihan vaan tekniikkaa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kun meidän ei tarvitse niin paljon koodata sitä perustyötä itse, niin me voidaan esimerkiksi demoilussa käyttää sitä hirveän hyvin hyväkseen tämmöisessä tilanteessa, mutta se myös kantaa sit varmaan sinne, ja kantaakin sinne määrittelypuolelle. Joo, tämä on itse asiassa ihan meidän normaali toimintatapa, että me useimmiten pyritään siihen, että jos vaan lähtötiedot riittää, niin me tehdään yleensä tämmöinen yllätys asiakkaalle ja tykätään tehdä se vielä niin, että siitä ei ilmoitella etukäteen, vaan pyritään sitten tuomaan se siihen tilanteeseen. Joo, ja se näkyy myös siinä, että sit suunnittelussa, kun asiakkaan kanssa sitä järjestelmää yhdessä suunnitellaan, niin siitä tulee tavallaan sit prosessista tulee asiakkaallekin tosi osallistava ja innostava ja visuaalinen, koska siinä pystyy koko ajan osallistumaan siihen niin kuin työn tekemiseen ja näkee sitä niin kuin oman suunnittelutyön tulosta saman tien melkein. Joo, mä muistankin tosiaan, kun sitä sitten tehtiin ja projekti eteni, niin aina niin kuin määrittelypalaverin jälkeen niin ei mennyt kauan, kun oli jo niin kuin sitten ne oli jo tehty sitten sinne järjestelmään ja päästiin näkemään, että ai, tämmöinen siitä nyt jo tuli. Joo, ja se sitouttaa tavallaan siihen prosessiin ihan eri tavalla. Joo, ja se innostaa siihen mukaan. Se on kanssa semmoinen ilmiö, mistä me saadaan paljon palautetta, että on tosi innostava tehdä näitä asioita teidän kanssa. Että tulee nopeasti valmista ja koko ajan näkee sen, että mitä edellisellä kerralla on suunniteltu, niin näkee sen sitten ihan toimivana live-sovelluksena. Niin siitä me saadaan tosi paljon hyvää palautetta. Kyllä. Ja sittenhän ainoastaan ei ole sitten projektin aikana ei ole ainoastaan tuo sovellusautomaatio, automatisoitu sovellustuotanto ei ole se ainoa asia, mikä tässä auttaa eteenpäin. Eli sitten kun tässä ollaan huomattu aikojen saatossa, että kyllä tuo Microsoftin Azure-alusta on ollut meille tosi hyvä
Eli me saadaan tällä automatisoidulla sovellustuotannolla ja Azure-alustalla yhdistettynä joustavasti tehtyä todella tehokkaasti järjestelmiä, kun me sieltä poistuu kaikki viimeisetkin pullonkaulat. Me poistetaan pullonkaulat sovelluskehityksestä ja Microsoft poistaa pullonkaulat tällaisen IT-infran odottelusta ynnä muusta, jolloin tavallaan nämä on niin kuin todella hyvä kombo yhdessä. Siinä ei kumpikaan hidasta toista. Joo. Aivan. Ja meillä itsellä on tosi hyviä kokemuksia muutenkin tietysti Azure-alustasta, että me itse käytetään sitä tosi paljon ja meidän omille SaaS-palveluille esimerkiksi ollaan saatu kaikki tarvittava sieltä, samoista palveluista. Että ne on helposti hallittavia ja joustavia työkaluja kyllä löytyy. Kyllä. Voisi sanoa, että me eletään käytännössä pilvessä. No käytännössä ihan alusta täysin. Saakka ollaan eletty. No mitäs sitten on ne uudet tuulet? Onko jotain uusia kehitysjuttuja? Joo. No itse asiassa mä voisin vaikka vähän aloittaa, sä voit sitten kompata ja paikata, jos jotain jää sanomatta, mutta niin jos nyt näitä uusia juttuja mietitään, niin viime vuosihan me käytettiin tähän EU-tietoiseen asetukseen valmistautumiseen ja me ollaan itse asiassa, siinä on semmoinen toisteinen ongelma, joka on aika helppo ulkoistaa teknologialle hoidettavaksi ja me ollaan ne vaatimukset käännetty, mitkä sieltä tulee tietojärjestelmän vaatimuksiksi ja me ollaan meidän menetelmät päivitetty sille tasolle, että me voidaan sanoa, että meidän toimittamat henkilörekisterit täyttävät EU-tietosuoja vaatimukset. Eli tämä on se uutuus ehkä tälle vuodelle, mikä nyt realisoituu sitten ihan projektien kautta niin nyt käyntiin. Ja sitten jos mietitään eteenpäin, niin vähän siihen suuntaan meidän tulevaisuuskin niin kuin tämän kevään osalta menee, eli samalla teemalla jatketaan. Me ollaan lähdetty kehittämään meille SaaS-palvelukyvykkyyttä. Ja meidän itse asiassa ensimmäinen täysverinen SaaS-palvelu tulee julki itse asiassa maaliskuussa, eli ensi kuussa. Hienoa. Ja siellä ensimmäisenä sovelluksena, mikä julkaistaan, niin se on GDPR-deski, joka tulee sitten auttamaan tietosuojavastaavaa ja tietosuojatyötä tekeviä henkilöitä siinä omassa tietosuojatyössään ja arjessa. Kyllä. Ja se on tosiaan ollaan tehty itse asiassa teknologiakehitystä vähän omassakin päässä siihen, että tämmöinen niin kuin monitenantti järjestelmä pystytään niin kuin myöskin sovellusautomaatiota hyödyntämään tuottamaan. Se ei ole tosin onneksi meillä ihan hirveitä ponnistuksia tuo vaatinut, mutta vähän kuitenkin. Ja tässähän on sitten myös Microsoft apuna. Ehdottomasti. Niin. Joo, kyllä Microsoftilta ollaan saatu tukea siihen niin kuin Azuren päähän aika paljonkin. Ja arkkitehtuuristakin on aika samanlaiset ajatukset, muistan kun siitä sanoit, että niitä asioita ja totesit, että Microsoft on miettinyt asiat ihan samalla tavalla. Joo, se oli hauska huomata, että kun aloin miettimään ensimmäisen kerran, että miten tämä tällainen nyt tehtäisiin, niin sitten itse asiassa sen jälkeen vasta törmäsin Microsoftilla olleisiin aivan erinomaisiin esimerkkeihin asiasta, jossa oltiin päädytty samoihin ratkaisuihin, joten totesin, että aika hyvin suunniteltu. Niin.